Niin, nyt olisi tämmönen niin sanottu opetusvideo, jos tämmöinen nyt sallitaan. Kylpyhuoneen, missä ei oikein ole kohdalla tämä ilmastointi, niin home poisto. Miten se lähtee pois, niin ennen remppaa kävin ostamassa ainetta, että onko tämä nyt todellista ainetta, että lähteekö tällä tämä pois. Ja tekin näette sitten, että minkälainen se on se home, jos se alkaa vaikuttamaan. Sitä on aika mukavasti. Aika mukavasti on hometta. Se on tuommoista mustaa. Minun mielestä se on hometta. Ja ajattelin tässä näyttää, että näyttäisikö vaikka tuonne tuohon seinään, miltä se vaikuttaa, kun otetaan pois. Aina tätä kameraa tähän käännettyä. Niin semmonen aine kuin Melleruut, homeen poistaja. On klooripohjainen ja myrkyllinen ja kaikki mukihauskuuttahan silti saa. Vaikuttaa kuulemma aivan heti. Hävittää home, sieni, bakteeri ja levää kasvuston laatoilta, saumoista seinissä, sisäkatoista, muuripinnoilta sekä puu- ja muovipinnoilta. Vaikuttaa desinfioivasti ja ehkäisee homeen muodostamisen. Ja helppo käyttää. Anna vaikuttaa tunnin ajan. No, mehän hoitamaan tätä. Otamme ensin tämmönen pikahomma ja sitten tunnin päästä katsotaan, mitä se on näyttää. Mutta tämähän savi tähän filmille niin pikaisesti. Niin vähän katkoa sitä. No, klooripohjainen. Klooripohjainen. Tällainen homeen poistaja. Ilman hyvä aine, saa nähdä sitten, mistä mä hankkiin. Helposti. Ja mitä mä saisin tähän laitettua, napa tulis tuota myöten. Panen nyt tätä tällainen niin varovasti. Näkyy jos toinen siinä näkyy, mä natin vähän, niin tulee semmonen ero. No lattiakin saa panna vähän leviäksi. Minä voin tällä harjalla melkein avittaa tätä näin levittää kattoa. Mä varmasta ylään tuosta aina. Hyvään tuoksusta ainetta on jo. Lamppua näin, näette. Tätähän ei käsketä harjata saunaa, mutta tää on tämmönen, tää harjailee ja
silikoonista ei näköjään. Silikoonista ei näköjään lähde. Oi, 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 oi. Kyllä siinä ero jotenkin näkee. Näkee jo ero aika hyvin. Tämä on tosiaan niin, tässä ei ole ilmastointia ollut tässä. Ilmastointi ei ole ollut sillä lailla hommissa koko matkassa. Sormet haisi vaikka uimahallille. Tämä on niinku aika nopeasti. Tietysti tämä kamera kääntyy. On siinä melkoinen ero. Tätä voisi melkein suositella tätä laitetta. Kyllä. Siinä on huomattava ero. Saunaa kun katsoo, niin se niin sanotusti on puhistunut. Se aivan tirisee. Kyllä se vaikuttaa. Koko ajan se niin kuin kuplii tuo aine. Kyllä tämä hyvä aine on. Me koitiin tuohon toiseen paikkaan, kun siinä on vanha 90-luvulla rakennettu, niin siinä oli laatat, semmosia halkeen, kakkosluokan laatta, niin se aivan paukkuu. Laatat. Taitaa tuo silikoonikin puhistua. Taitaapa hyvinkin. Siinä on ero. Kumpiko on parempi.
Kyllä tätä kattele mielellään. On se. Siinä näkee aivan helt selvästi, että vanha on vanha ja uusi on uutta. Ja vanhakin saapi kauniiksi, kun vähän meikkaa niin sanotusti. Mä ei miettimättä, tehdäänkö rempan vai otatko muutaman pullon lisää ja laitat koko kylpyhuoneen. Kumpi siinä olisi niinku parempi ratkaisu?